Moi kaikki! Tervetuloa mun puutarhakanavalle. Tämä on Puskapuhetta. Mun nimi on Sanna ja mulla on pieni rivaripiha pääkaupunkiseudun kupeessa ihan meren läheisyydessä. Olisikohan tämän meidän kallion rajautuvan takapihan koko noin 154. Piha ei siis ole mikään patio, mutta ei suuren suurikaan. Kuten ensimmäisellä videollani mainitsin, mä oon totaalinen kevätihminen. Yksi rivaripihalta löytyvistä kevään helmistä on pystykiurun kannus, latinalaiselta nimeltään Corydalis solida. Luontoportin nettisivut tiesi kertoa, että vanha kansa on huomannut yhteyden kiurujen ja kukinnan välillä. Pystykiurun kannus kuulemma kukkii, kun kiurut munivat, mutta ehtii kypsyttää siemenensä ennen kuin kiurun jälkikasvu jättää pesänsä. Mene ja tiedä, lintuintoilijat saavat vahvistaa tämän tiedon. Joka tapauksessa pystykiurun kannukset ovat yksi ensimmäisiä keväällä kukkivia kasveja meidän puutarhassa. Ne nousee samaan aikaan suurikokosten kevätsahramien kanssa ja aloittaa kukinnan oitiskrookusten perään. Usein mun puutarhassa kiurunkannukset kukkii samaan aikaan idänsinililjojen eli tuttavallisemmin skillojen kanssa. Mun ensimmäinen kiurunkannus tuli tähän pihaan ehkä 6 vuotta sitten. Näin keväisellä lenkkireitillä harmaanvioletteja kukkia oikein mattona. Mä en tuolloin tunnistanut, mikä kasvi oli kyseessä, mutta äkkäsin, että tässä täytyy olla yksi ensimmäisiä kevätkukkijoita, joita mä ehdottomasti haluaisin omaan puutarhaani. Mä katselin, että nuo pikkukukkijat oli ilmeisesti levinneet tien pientareille läheisen talon puutarhasta. No, seuraavalla lenkkikerralla mulla oli pieni puutarhalappari mukana ja mä kuopasin itselleni nurmen reunalta kämmenen kokoisen möhkäleen, jossa oli ehkä 5 mukulaa. Lenkkiseuraa vähän olotti, kun mä pyllistelin siellä tienposkessa, mutta mitäpä sitä puutarhuri ei tekisi kukkien eteen. Googletellessa mulle selvisi, että kuopaisemani mukulat kuuluivat pystykiurun kannukselle. Samalla opin, että tähän kasvisukuun kuuluu useampia lajeja, ja myös pystykiurun kannuksella on useampia lajikkeita. Mun puutarhasta löytyy tämän peruslajin lisäksi 2 lajiketta. Violetti Purple Bird ja ärhäkän pinkki Beth Evans. Musta tuntuu, että nämä kiurunkannukset myös risteytyy keskenään aika hyvin. Tällä hetkellä selvästi tunnistettavan kolmikon lisäksi mulla on kiinnostavia värimuunnoksia. Ehdoton lemppari on lämpäre lähes sinistä kiurunkannusta. Toinen tosi kiva ylläri on kiurunkannus, jossa on eräänlainen liukuvärielementti. Sen alakukinnot on violetteja ja ihan ylimmäiset kukinnot vaaleanpunaisia. Mä ajattelin, että voisin nyt syksyksi hankkia jotain uutta pystykiurukannuksen lajiketta. Hollantilaisista verkkokaupoista löytyy erilaisia kiurunkannuksia. Nyt mua ehkä houkuttaisi joku punertava kaunokainen. Bojar olisi ihana, mutta steriilinä se ei siemennä. Mä haluaisin rahoilleni mahdollisimman paljon vastinetta ja mä tykkään kasveista, jotka leviää nopsaan esimerkiksi siementämällä. Kenties mun ostoskoriin päätyy voimakkaan punainen Cantante. Mahtavaa näissä pystykiurunkannuksissa on se, että kukinnan ja siementämisen jälkeen kasvit vain katoaa näköpiiristä. Kukinnan jälkeen kasvi lakastuu todella nopeasti ja siirtyy lepotilaan, ponkaistakseen taas seuraavana keväänä ilahduttamaan talven näivettämää puutarhaihmistä. Ihana kasvi kerta kaikkiaan. Tämä oli Puskapuhetta. Nähdään taas seuraavassa videossa.